huomenta päivää. Se olisi surittu maalata. Pensselillä vei sen, kun äijällä ruiskulla pystyi ylöspäin maalaamaan. Säiliö väärässä asennossa. Ketä tympäsee tämä työmaa? Ketä tympäsee tämä auton laittoja? Ei ainakaan minua, ei yhtään. Tämä nyt onko yli vuoden tässä jo kestänyt. Tämä tuonne pitäisi maalia ruttata. Tuolla on vielä hiekka puhallettu pelti. Tuolla takempana on kans näkyy tommosia harmaita. Ne on hiekka puhallettu, mutta niitä ei ole maalattu. Tämäkin on tätä auto ympäri, mutta nyt pitää tästä sitä hitsua hommaa tuohon kiinnikkeeseen tuohon. Karmeen.